Morjesta vaan. Eli tänään tässä olisi Legendojen taverna, viimeinen vaikein vyöhyke. Vedetään tästä tämä. Mulla on tässä 10 tyyppiä jäljellä. Ajattelin vetää aikamoisella mana-kontrollilla tämän. Ehkä vähän hitaampi näin, mutta pitäisi tulla aika varma voitto. Eli laitetaan järvenneito. Kylkeen laitetaan hell ja tuota. Sitten laitetaan aina varma valinta haudantekijä, gravemakeri ja sitten. Nyt en ole ihan varma, että saatan pistää kyllä tutun ja turvallisen Alperitsin tonne kulmaan ja tähän laitetaan joku hyökkääjä. Se on nyt todennäköisesti se voisi olla kyllä se voisi olla nyt toi Liisa. Elikkä näillä mennään ja katsotaan kuinka käy. Sitten näitä taisteluesineitä, mitäs me nyt laitetaan? Mä oon vähän laiskana nyt tekemään viime aikoina, mutta katsotaas nytten. Eli varmuuden vuoksi niin me laitetaan ajanseisautus sinne. Sitten laitetaan lohikäärmehyökkäys, sit pistetään ai niin, mut nyt mä en tiedä itse asiassa mitä siellä on vastassa vikalla tasolla, mutta kyllä mä luulen, että manapullot me otetaan ja sitten oikeastaan ei varmaan muuta tarvitse, kun laitetaan tosta. Meillä ei ole kyllä ketään debufferia nyt tossa matkassa, että no otetaan ihmekäärät, niin eikä hetkinen hei, itse asiassa vaihdetaan vielä otetaan tosta tuo. Noni, ja näillä lähettiin. No sankarit täynnä, mutta ei me nyt välitetä niistä. Lähdetään tästä ihan menemään vaan näillä ekoilla tasoilla. Tässä nyt ei ole oikeastaan mitään muuta väliä kuin se, että kerätään manat täyteen. Ja itse asiassa nyt kun tuli toi violetti timantti tonne, niin sen voisi jättää sinne viimeisen matsiin. Tässä nyt oikeastaan mitään muuta ei ole, kun että saa noin manat vaan täyteen. Manat täyteen vikaan matsiin, niin se riittää. Ja toisaalta, jos nyt tässä vaiheessa näyttää, että vihreitäkin tänne tulee, niin voisi ruveta hyvissä ajoin jo keräämään näitä järvenneidon miakkoja. Koska ne auttaa kyllä ihan mukavasti sitten siinä lopussa, niin saadaan nekin valmiiksi tänne. Kohta saadaan lisää miakkoja taas sinne Ehkä vois, miksei. Nehän olisi hyvä, jos tietenkin, että manat on täynnä vikarataa, tai vikatasoa, mutta että jos sit vielä olisi noin järvenneidon miakat, eli jokaisella noin 3 tossa niin valmiina, niin se olisi kyllä vielä ihan ekstraa hyvää ekstraa. Ja jos
jos tosiaan sais vielä sitten manan lisäksi kaikille noin miakat täyteen tosta niin pikarataan, niin se olisi kyllä hyvä ekstra. Eli nyt tässä on toiseksi viimeinen, eli nyt pitää olla sitten tarkkana, että ei tuhlaa. Ja että saa varmasti niin manat täyteen ainakin. Gravemakerille nyt saadaan ihan varmasti, koska se on super fast. Okei. Nyt pitääkin olla. Itse asiassa me tehdään nyt niin, että nyt me vielä parannetaan, että saadaan miakkoja. Koska me keretään saamaan tälle just siitä järvenneidolle nyt manat täyteen. Vitsi sentään, nyt pitää olla varovainen, ettei käytetty kiveä. Hyvä. Siinä on ihan hyvät lähtökohdat loppuun. Ketäs täällä on? Okei. Siellä on Helli, on oikeastaan pahin kyllä vastustaja näistä, mutta meilläkin on Helli, ei se mitään. Ruvetaan tästä pistämään. Itse asiassa nyt me tehdään näin. Lisää otetaan ei itse asiassa vielä noita miakkoja lisää. Nyt tehdään näin. Sieltä lähti Hellin lumous nyt pois, mutta nyt me lyödään se heti uudestaan. Tää menee vähän hitaasti näin, kun ei ole kovia hyökkääjiä. Mutta toisaalta tämä mananhallinta on tässä niin tehokasta, että nämä ei pääse nämä viholliset hädintuskin iskemään sieltä ollenkaan. Että nyt laitetaan sitten tosta, pistetään näin. Nyt on itse asiassa miakat loppu, voitaisiin pistää tästä tolla lailla. Koska heillä ei ole vielä valmiina ja sieltä lumous jo loppu. Nyt on heillä valmiina ja sitten tehdään näin. Nyt olisi hyvä saada kyllä toi järvenneito ladattua kanssa. Onhan meillä puteleita kyllä sit, jos siltä näyttää, mutta en mä usko, että me tarvitaan niitä. Ja tulee hyvää komboa. Ja sitten oikeastaan läimästääkin aika ikävästi siihen, vihollisen kannalta ikävästi, meidän kannalta hyvin, tai minun kannalta hyvin. Sitten siitä. Ja sitten oikeastaan me tehdään näin, ja tää alkaakin olemaan aika lailla taputeltu homma. Whoa.
Itse asiassa nyt tehdään näin. Ja nyt tehdään näin. Ja se oli siinä. Se oli siinä. Aika helpolla meni. Hyvä. Ja sieltä tulee sitten 40 legendakolikkoa, joten nythän me tehdään vielä sitten tässä sillä lailla, että mennään kutsuportille ja otetaan täältä pyöritykset, heitetään sekanaa. Täällä on muutama näitä ilmaisia. Oho, niitä on itse asiassa aika paljon. Otetaan kaikki. Ei näistä nyt mitään tuu ikinä, mutta otetaan ne. Sitten tuolla on yksi joukkokolikko. Noin. Sitten täällä on yksi eeppinen, itse asiassa kaksi eeppistä kolikkoa. No niin, näistä voi tulla nyt sitten. Jännä taas nää. Nokkaelani. Sille ei tee mitään. Sitten seuraava. Veli Tuk. No, hukkaan meni sekin. Noin. Sitten meillä on täällä 310, eli 103. 103 kutsua tänne. Ei kyllä tule. Aivan surkeeta. Nämä on Wukongi. No, 4 tähteä, mutta ihan on surkea kyllä sekin. Ei tehdä. Kyllä tässä nyt oltaisiin 5 tähden perässä melkein. Ulmer. Voi voi. Otetaan tosta. Yksi kutsu vielä kivillä, niin jännätään se vielä pois. No, Melendor tuli. Eli eipä tullut sieltä mitään, mutta hei, ei se mitään. Ensi kerralla ehkä parempi tuuri sitten, niin. Mutta hei, tää oli tässä. Näin vedettiin legendojen tavernan viimeinen vyöhyke.